Todi, tää on jo toinen otto tänään. Mun oli pakko lähteä tekemään tämmöstä videota, koska mulle tuli selittämätön höpöttelyn tarve tuossa muutamastakin aiheesta. Mä oon kirjoittanut ne tän Notepadiin ylös, ja mä uskon, että mä en siltikään pysty häröilemättä näitä asioita lähteä purkamaan, mutta aloitetaan nyt tosiaan sillä, että hyvää huomenta vaan kaikille. Kello on 00:635. Pääsin vitoselta jalkeille. Ja mä juon tässä nyt mun 1,5 tuntia sitten keitettyä kahvia, koska tuli kyllä niin täydellisesti toi vahvuus, että mä en oo hennonut luopua tästä vielä. Mutta lähdetään jollain tavalla purkamaan tätä. Ensinnäkin oli se, että mä ajattelin taas kerran sitä, että miltäköhän se näyttää ihmisistä, kun mä otan silleen läppärin syliin ja kävelen tuolla pimeydessä hohtavan läppärin kanssa kuin jokin elektroninen zombie. Et niinku ihmiset kun lähtee tosta töihin, niin kattookohan ne ikinä tänne vajan suuntaan, koska jos mä vaellan siinä. Onneksi siinä ei ole nyt tällä hetkellä mennyt ketään niinku, anteeksi, ajanut ohi, että olisi niinku tullut semmoista fiilistä, että nyt mut on nähty. Vaan ootas nyt mietitään. Niin siitä voidaankin sitten johtaa se siihen päivän aiheeseen, eli jännittäminen kameran edessä. Mä en tiedä, kaipaako tää jäbä nyt yhtään mainosta, varsinkaan meitsiltä, mut kuitenkin on tullut semmonen kuin Axyon turhakkeet jäbä, joka on kokeillut siipien V-lokkaamisen saralla tässä pari päivää sitten. Ja mun mielestä se oli aika jännä, miten se triadi tuolla Nymitsenin lähti purkautumaan, koska siinä joku ihminen oli ajatellut, että lähtisinpä tekemään V-logia. Niin mikäkään tavallaan ajaa ihmisen tekemään ylipäätänsä V-logia. Tän itse asiassa nimi on T-logi. Mä en oo selvittänyt, että mistä se sana tarkkaan ottaen tulee, mutta siinä vaiheessa toki valtaa semmoinen pieni skeptisyys, että uskaltaako. Ja tämä ihminen uskalsi kuitenkin jännityksestä ja huolimatta ja siitä hatun nostoni. Sillä jos hän nyt katselee tätä videota, niin sanotaanko, että kameran kanssa jännittäminen. Sitähän tapahtuu, ja mun mielestä sitä tapahtuu jossain määrin edelleen, mutta sit kun on kuvannut lähes 1000 videoa, mulla on niinku, jos lasketaan kaikki yhteen, niin ei se nyt enää niin pahalta tunnu, koska on oppinut tavallaan sulkea ton pienen mustan laatikon poistosta. Ja puhuu enemmänkin sitten luottaen enemmän niihin omiin kykyihinsä, ja se sitten välittyy semmosena välittömyytenä sinne katsojille. Tosin jos rupeaa liikaa ajattelemaan, että ketkä siellä toisella puolella, kameran toisella puolella saattaa katsellakaan, kuten mulla on joskus käynyt silleen, että on tullut ilmi, että joku mun frendi on esimerkiksi katsellut. Mutta useimmat mun frendit on siinä mielessä täysjärkistä porukkaa, että jos on niinku tullut puheeksi tää kuvalautalaiskanava, niin ne on ollut sitä mieltä, että meitsi saa susta jo yliannostuksen muutenkin, niin ei kannata ehkä sitten että niistä videoista ei voisi siinä vaiheessa enää saada yhtään mitään, kun on niinku hengailu meitsinkaan. Niin. Tai siis toki voi, mutta me ollaan kuitenkin käyty sen verran syväluotaavia keskusteluita, että ei silloin enää hyödytä paljon Petriä katsella. Mut voi hitto, nyt mä muuten unohdin katsoa, että milloin mä aloitin sen sönkätyksen. Jos tää menee siihen, että kestää liian kauan, niin sit se rendaaminen kestää taas 1,5 päivää. Ihana jäist kahvi. Mutta anyways, tässä on niinku avainkommentti tässä tuubittajajäpän videossa on, että tästä tuli kamala, mutta postaanpa silti. Ja mun mielestä se on ollut juurikin se tärkein asia, mistä munkin on pitänyt kamppailla aikoinaan ylitse, että vaikka sun oma itsekriittisyytes ei meinaa antaa periksi, niin siihen kuitenkin oppii, ja sit kun kuitenkin tulee niitä positiivisiakin kommentteja, niin ne rohkaisevat sen siinä määrin, että tulee jatkettua joka tapauksessa, ja varsinkin jos toi nyt lähtee tällä Axyon turhakkeilla liikenteeseen tää homma, niin ei muuta kuin hattua nostaa niin sanotusti. Ja sit voitais katsella näitä kommentteja. Mä en tiedä linkkaaks mä tätä, mut kuitenkin, no voisihan mä toki laittaa varmaan sen siihen, että uusi tuubittaja tai jotain. Teen nyt, aion olla nyt sen verran tahditon ja oma-aloitteinen, että linkkaan ihmisille uuden tuupittajan. Varsinkin kun tavallaan kun tää tulee lautakulttuurin piiristä, niin se on vielä enemmän semmonen
ehkä vähän aavistusta kiinnostavampi ja tasokkaampi tuupittaja, koska täältähän lautakulttuurista ne kaikkein tasokkaimmat läpät on lähtöisin. Ja nyt on tullut tosiaan toi hiljaisen talven lapsi on sitten härskähtänyt ilmoille, tai että mulla on tämmönen Dailymotion-linkki, mä oon kiittänyt siitä jo, ja sit kun mä takas muutan sinne omille kämpille, niin varmastikin otan sen käsittelyyn. Tai no fiilit pohjalta tässä mennään kuitenkin. Vaja alkaa olla jo kulunut konsepti. Täytyy kyllä myöntää, että näinhän se on, mutta vajassa on kuitenkin sen verran vallitseva tsentila aina, kun tänne lähtee duunaamaan näitä videoita, että tämä oikeastaan on se mun konttori, ja täällä se rauha on täydellinen. Esimerkiksi jos mä paasaan tuolla Palopuron kämpillä, niin tuntuu, että se kaikuu siellä tyhjässä asunnossa ja Lasse kuulee kaikki mun sekoilut. Niin seuraava askel on tosiaan se, että jatketaan vlogaamista siellä mun kämpillä. Mä oon nyt ollut parantumassa henkisesti ja fyysisesti täällä Palopurolla, mutta ensi viikolla olisi sitten tarkoitus palata tuonne keskustaan päin, koska siellä on sitten paljon paremmat kuntoilumahikset, kun se sali on siinä vieressä ja näin poispäin. Ja nyt muuten selkäkin on ruvennut toipumaan ja muutenkin silleen kroppa voi paljon paremmin. Mä oon tässä malttanut mieleni. Tää on vissiin kolmas päivä, kun mä en saleile taikka pyöräile. Niin huomen sitten aion kokeilla taas siipiäni kuntoilun saralla. Ja sitten katsotaas nyt. Voi vitsi, mä oon vähän niinku nyt hukassa. Tää on, mä en oo uskaltanut kauheasti lukea tuota Nyymitsänin treadia. Siellä on ihan törkeesti settiä. Sitäkin olisi joskus kiva lueskella läpi. Mutta. Sitten muuten pitikin pahoitella Ashia sille, mitä vilpittömimmät pahoitteluni. Tää haamutikkari. Tää on kuitenkin niin esteettinen kokonaisuus, että mä en oo viittinyt jyrsiä täältä vielä päätä irti. Ja mä en tiedä, että onks tää... Tää on Halloween Chocolate Pinne. Se olisikin muuten ihan hyvä tuubittajanimi, mutta en oo viittinyt jyrsiä tätä feissiin sit vielä, koska... Musta tuntuu, että pahoin pelkään, että tää suklaa saattaa olla jo pilaantunut. Jotenkin niin sympaattisen näköinen kaveri. Niin mä en tiedä, että telotaanko mä sitä koskaan. Mut joo. Sitten. Olikohan täällä mitään muita essential shitsejä? Mulla oli notepadissa ne guidelineit. No ei mulla lue täällä muuta kuin jännittäminen ja tikkari. Sehän on tosi hyvä guideline sitten kehoaan ei pidä kuunnella. Et antaisi maitohapoillekaan periksi. Tällainen antautuminen on heikoille. Et ole heikko. Joo, no tää ajatusmalli onkin seurannut mun muassani noin 5 vuotta. Ja useimmiten siitä ollaankin sitten selvitty. Että lopulta kivut kyllä väistyvät, kun kroppa karaistuu, mutta toinen ihminen oli heittänyt tonne YouTubeen tai jonnekin YouTuben puolelle ilmeisesti semmoisen kommentin, kuinka selkää vahvistavia liikkeitä pitäisi tehdä, ja mä aion ottaa senkin asian käsittelyyn, kunhan mulla lähtee toi detox käyntiin. Ja siitähän mä oon nyt varmaan selitellytkin, että ensi maanantaina sitten starttaa semmonen, että mä pyrin luopumaan valtaosasta paheistani, mutta sehän on toki, että jos lähtee liikaa tavoittelemaan kuuta taivaalta, että tulee semmoinen meininki, että sä muka kitket kaiken kerralla, niin mun pitäisi ehkä jättää itselleni 1 tai 2 myönnytyspahetta siihen messiin, mutta mä haluaisin kuitenkin rakentaa semmoisen positiivisemman minäkuvan luopumalla tietyistä avainpaheista, että pääsis niinku tavallaan kokeilemaan sitä ihmisen rajoja, sillä mulla on ollut nyt muutamat ylilyönnit ton alkoholin kanssa, mistä johtuen on ollut kyllä aivan hirveä ja semmonen tyystin, että kaikelta on pudonnut pohja ja fiilikset on ollut aivan hirveät, niin nyt sit ensi maanantaina. Mä lähden vielä lauantaina valitettavasti nightlifeen. Ja se on tavallaan jännä, kun ajatellaan silleen, että pitäisi esimerkiksi lähestyä vastakkaisen sukupuolen edustajia siellä yöelämässä. Niin tavallaan niin kauan, kun mä oon siinä himassa ja musa pauhaa ja siinä ottaa
muutaman nostejohteisen drinkin, niin fiilis on semmoinen hyvä ja itsevarma. Mutta siinä vaiheessa, kun mä saavun sinne baariin, niin kyllä mä viimeistään siinä vaiheessa tulee joku semmoinen kummallinen realisaatio, että kuinka mä pystyisin ikinä puhua yhtään kenellekään, koska en mä niinku, mä oon ihan täys ummikko siinä, että pystyis yhtään lähestyä mitään tyty-ihmisiä missään tuolla. Et se niinku tavallaan tulee semmoinen fiilis, että ei mun kannata ketään siellä häiritä. Ja mä muistan joskus, kun mulla oli semmoinen tietty zone, että mä olin jotenkin oudolla tavalla kännis, että mä en vaan jaksanut kuumottaa enää. Niin mä menin sit sinne juttelemaan jollekin kahdelle tytölle. Ja vaikka ne otti mut ihan hyvin vastaan ja hymyilivät siinä ja kuuntelivat mun paasaamista, niin mä huomasin, kun mä tarkkailin itteeni siinä vaiheessa, että jalat täris, kun jännitti niin paljon, että en mä oikein usko, että mä oon semmonen jäpä, joka lähtee naista hommaamaan tuolta niinku baarimeiningeistä, mutta lähden kuitenkin kaverien kanssa istuun iltaan ja sit sen jälkeen katsotaan, että alkaa se detox. Muutenkin pitää optimoida toi ruokavalio. On mulla kuitenkin vähän makkaraa kertynyt tohon vyötärölle ja mä nyt painan se 91.7, mä haluisin ihan mielelläni olla jotain 83 luokkaa, silloin oltais ehkä optimaalisissa meiningeissä. Ja sit kun se detoksi lähtee käyntiin, niin se auttaa mua myöskin voittamaan pelkoni ja kasvattamaan itseluottamusta, sillä mulla on tulossa kaksi ihan hirveet juttua tässä nyt. Kaikki viisaudenhampaat revitään, kaikki 4. Ja mun pitää sinne toki varata aika, olen sitä vastuuta nyt pakoillut. Ja kuten kaikki tietää Iltalehden luotettavasta uutisoinnista, niin saattaa tulehdus levitä jopa sydämeen asti, jos sitä ei tee. Ja se olisi mulle tavallaan semmoinen oikein optimaalinen nyymikuolema, että mä istuisin täällä kotona ja sitten yhtäkkiä mä kuolisin vaan mun hampaaseen. Niin se olisi tavallaan semmoinen poislipuminen, mikä mun mielestä toimisi tähän koko kuvalautalaisen konseptiin, että niinku mä oon muutenkin ajatellut, että kaikki nuo evoluutiomies- ja kuvalautalaiskonseptit 20 vuotta mun poismenon jälkeen, niin voi olla, että jonkinlaista arvostusta löytyy kuitenkin, koska toi esimerkiksi Kurre on mun mielestä ihan törkeä hyvä biisi, jos se mulle suodaan, että ajatellaan niinku vähän, että haluaisi niinku kuitenkin, miten se nyt sanotaan. En mä haluu nostaa itteeni jalustalle, mutta mun mielestä mun työ voisi olla saada semmoista kulttiarvostusta joskus 20 vuoden päästä, esimerkiksi niin kuin Pat ja Ryd musapoppoon hengessä. En panisi ainakaan pahitteeksi haudan tuolta puolen. Mut joo, mitäs täällä nyt on? Musta tuntuu, että mä oon höpötellyt tässä jo 1000 tuntia. Okei, takerrun vielä viimeiseen kommenttiin ennen kuin laitan tämän homman nippuun. Pystyn kyllä näkemään sut helposti terapeuttina. Itse olisi suunnitelmissa suorittaa aikuislukio loppuun ja hakeutua sitten Tampereen tai Helsingin yliopistoon psykologiaa, filosofiaa ja muita humanistisia ja yhteiskuntatieteitä lueskelemaan. Ihan viime aikoina on tullut tämmöiset urasuunnitelmat mieleen. On tässä vuosikaudet ollut tarkoituksena valmistua jonkinnäköiseksi tietokoneiden korjaajaksi. Indeed, no mut terapia, psykologia, psykiatrit ja mitä näitä nyt on, niin kyllä ihmisen pitäisi pystyä niinku kantamaan itsensä, vaikkakin mä voisin väittää, että mulla on niinku pään sisäisiin kamppailuihin todella paljon perspektiiviä, niin jos et sä luota itseäsi, niin siitä tulee vähän semmoinen dilemma. Ja se mun mielestä on lähinnä sitä terapeuttia, mikä mä tuun ikinä olemaan, kun mä lähden näitä tuupittamismeininkejä purkamaan, niin se varmasti auttaa joitakin ihmisiä. Tää nyt perustuu vaan kommentteihin eikä mihinkään ekoilupaskaan, että olen saanut sellaista palautetta, että pystyy paremmin sitten tavallaan tulemaan sinuiksi. Kun näkee jonkun muunkin ihmisen painiskelevan samankaltaisten ongelmien kanssa. Silleen niin kuin tiedätte. Tää kahvi on sen verran jäistä jo. Ja koska mulla ei valitettavasti ole aavistustakaan, että kauan mä oon tässä nyt höpötellyt, saattaa jäädä vähän tyngäksi tää video. Mua huvitti viime kerrallakin, kun mä ajattelin, että mä kuvaan vaan semmosen lyhykäisen täytevideon. Niin sittenhän siinä loppujen lopuksi tulikin käymään niin, että se video kesti 17 minuuttia, joten mä en ota tällä kertaa sitä riskiä. Mä luulen, että ne avainkohdat tuli tossa käsiteltyä. Ja mä nyt aion vaan tehdä silleen tyhmästi, että mä heitän sen niinku tohon descriptioniin sen axio-turhakkeen, että mä isken sinne description osioon ja käykää tsekkaamassa ja
heittäkää vaikka rohkaisevaa palautetta jäbälle, niin jos tää on niinku hänen intohimo, anteeksi, no ei nyt sanota intohimo, mutta jos tää häntä kiinnostaa tää homma, niin varmasti se vaatii muutaman kymmentä, ellei sataakin V-logia ennen kuin se homma lähtee rullaamaan sillä tavalla, kun tää henkilö on itse toivonut. Että siitä tulee tosiaan semmoinen, että kun sä niin kun näet sen konseptin, mutta sitten kun se kamera on tavallaan siinä välissä semmoisena ikävänä hidasteena, niin se konsepti ei tule rullaamaan toivotulla tavalla ennen kuin sitä on vähän harjoitellut. Ja eiköhän lähetä tällä eteenpäin, tästä on hyvä lähteä. Ja niin poispäin. Tulipas tämmöinen vähän niin kuin suomalaisten V-lokkaajien jaarittelulopetus, mutta ei muuta kuin katellaan tässä taas joku päivä. En näköjään murkinoinut haamutikkaria vieläkään. Ja kiitti, että olette jaksanut roikkua mukana. Ja ei muuta kuin morjesta.